Hei, täällä Hulivili uutiset. Me halutaan kertoa, mitä tänne kuuluu. Kerropas, mitä sulle, Paula, kuuluu tänne? Ihan hyvää. Pidin tänään kokouksen ja kaikki meni hyvin. Kaikki totteli. Ja Markus, mitä päätettiin? Me tehtiin tällaisia pieniä päätöksiä, eli 15.4. on puheenjohtajan tapaaminen. Ja sitten on 4.5. on Harjavallan edunvalvontapäivä Harjavallassa. Sitten on hullu yö. Sitten on leiriä, jokifestaria, bluesi-festivaali, kurssipäiviä, mutta ne ei ole kokousjuttuja, mutta semmoisia ihan kivoja päätöksiä tehtiin. Kerropa ennen, mitä ne festarit on. Joo, tosiaan tänne Huittisiin on tulossa noi jokivestarit 16.8. Ja ne on tämän Jokirannan toimintakeskuksen järjestämät festarit, jokkisfestarit. Ja sinne kannattaa ehdottomasti tulla. Siellä on esiintyjiä, huippuesiintyjät kannattaa tulla. Itse olen ainakin tulossa, että sinne kannattaa suunnata. Ja ihan lämpimästi tervetuloa festareille. Kannattaa tulla. Meillä on 10.5. niin ollaan Huittisten hulluyhyössä. Me ollaan sivistyneesti. Niin, tuossa tänä vuonna kolme uutta elokuvaa Psykehän kanavalla. Tällaisia uutisia tällä kertaa Huittisista. Pysykää kanavalla.